juuri siinä vaiheessa, kun Karita lukee Iltasatua pojille, niin soi sitten puhelin ja sieltä sitten sanotte päivää täältä Hanssi Tikanmäki täältä Pohjois-Pohjanmaalta, että minä ilmoittaisin meidän Luftwaffe-yhtyeemme tähän tuota pomusikkujen kilpailuun. Joo, joo. Sitten siitä nimeä ylös vähän yhteistyötä ja niin edelleen. Ja Jukka huutaa sitten, tuu pois, lue! Joo. Karita kyllä sai sitten... Sai osansa siitä. Sai osansa sitä SM-kilpailusta. Joo, kyllä. Tervetuloa takaisin tänne Anssi-studioon, Jussi Raittinen. Kertoo irtautumistaan keikkamyyntitoimistosta, näinhän se oli. Joo, siis tämä Enian veljestän Paavon ja Antin Artsit Oy oli se mun työpaikkani siinä vuonna 1969. Muutaman kuukauden ajan kesä oli siinä välissä kyllä ilman. Mä en niin kovin paljon ehtinyt siellä istua, vaan olin paljon keikalla. Meillä oli 7-miehinen bändi siihen aikaan, jossa oli muun muassa Matti Oiling ja Eero Koivisto, Arto Alaspää, et cetera. Antero Jakola, niin se vaan oli niin, että en mä ollut hyvä myymään sitä ohjelmaa. Sitten mä vähitellen, niin kun kumpikin osapuoli totesi, että ei tästä raittisen hommista tule yhtään mitään. Siinä yksi kaksi ilmestyi sitten Katsi Ville, varsin tunnettu muusikko, siihen mun työhuoneeseen. Ja Antti pyysi mut sitten, tai Paavo puhutteluun, että nyt kulossa saat sitten. Niin ja se tapahtui Kansan Kalle, eli Tapsan Broidi rupesi pyöriä siellä kanssa. Aha. Ja siitähän tuli kans kauhean supermyyjä sitten kunnista. Joo. No joo, ja sitten Paavo sanoi, että Meston, että Skandia-levyyhtiöt oli hyvin läheisessä suhteessa tähän näin sitten. Mä käymään Rainerin luon, että tehdään vähän tidiä. Okei, selvä. Eli siellä vähän arvioitiin, että mikä sun työpano on ollut rahallisesti. Niin, mitä mä olin siitä ansainnut tai mitä mä jäin velkaan. No se oli sitten taas toinen, sillä ei ollut meritys. Mutta silloin mä pääsin sitten hyvään pankkisuhteeseen kuitenkin. Nimittäin tuolla Pakilan pypissä oli siihen aikaan pankinjohtajan sellainen viettävä vanha herra nimeltään Kaustinen. Kaustinen? Kaustinen, joo. Ja sen serkkupoika oli ollut samalla rukkikurssilla kuin minä, ja sitten järkkäsi Mottalle keikkoja sen jälkeen. Joo, ja sieltä sitten tehtiin pitkää paperia, sitten kun tarvittiin kamoja, niin sitten on sinne vaan, kun tuli ihan niin, hyvä. Sieltä tuli luottoa sitten. Ja mulla oli kuitenkin siinä vaiheessa aika, siis mulla oli mennyt raha-asiat ihan sekaisin siinä kesänä. Hyvä näin. Ja niin mä sitten... jäin pois. Mehän oltiin Karitan kanssa menty myös sitten kihloihin. Niin, aivan niin. Kyllä. Joo. Niin mehän oltiin kuitenkin siis seurusteltu jo ihan vuodesta 66 syksystä alkaen. Ja silloin juuri, kyllä meillä niin kuin jotenkin kuten mut hyväksyttiin, mutta se oli ihan kauhun paikka niille sitten, kun mä lähdin pois kauppaavistosta, herra jestas, niin. Mites tästä nyt tulee. Niin. Ja sitten vielä, kun se oli mun syntymäpäivä, niin 15.9. kun mentiin ilmoittamaan sitten Karitan vanhempien hiekkaharjoilta, että nyt ollaan kihloissa. Niin kyllä se oli ankara paikka, muun muassa yhdelle, siis Karitan veljen miehelle Reijolle, joka oli Karitallisen semmoinen silmäterä oikein. Se oli jo tuntellut sen jo pikku tyrstä asti, jo, että voi. Nyt menee kyllä jo. Huonosti. No. No sitten oltiin se yksi vuosi sitten kiilossa ja mentiin 70 mentiin naimisiin sitten. Ja äänäklubilla oli tietysti vähän vastaanottaja ja jämit ja kaikki muuta. No sitä ennen kuitenkin sitten syksyllä 69 niin sitten mennään takaisin sinne Artisit Oyn toimistoon, missä mä pyörittelen kynää ja otan jotain tekstiä just johonkin biisiin. Tulee Paroni, Seppo Paakkunainen ja sitten Edward Vesala kysymään, että jos sä tulisit tämmöisen perustettavan ammattiosaston popmuusikot ry:n sihteeriksi, että olisi tiedossa pikkainen palkkio, jos sä lähtisit niin kuin tätä organisaatioa sitten luomaan, hoitelet käytännön asioita, että Muusikkojen liitto on päättänyt, että tämmöinen popmuusikot ry perustetaan valtakunnalliseksi osastoksi. Muusikkojen liitto on houkuttelemaan myös nuorempia soittajia sitten mukaan kuvioihin. Joo. No, vähän totta kai
ilman muuta, koska ne oli tuttu ja kaverit. Paronihan oli ollut meidän bändissä. Niin, kyllä, kyllä. Eetuhan aikoinaan myös ohjelmat. Se myi Vieneskosken ohjelmatoimistossa ohjelmia. Ja se myi sitten kaverilleen Paronille ja meikäläisille niin kuin keittiön kautta keikkoja. Ai jaa, että se oli tällainen pieni. Niin, että tässä olisi tällaisia. Joo, tietenkään ei olisi ollut kovin sallittua, mutta kuitenkin. No, mutta kaikkihan täytyy elää kuitenkin. Eetu oli varsinainen kauppamies. No joo, että tämmöinen laitetaan pystyyn. Ja sitten pidettiin nimenomaan taas kerran Natsala, Hanklovilla pidettiin sitten ja perustava kokous, jossa sitten niin kuin tähän työryhmään tuli sitten myös Matti Sarapautio varapuheenjohtajaksi. Ja ennen kaikkea tässä tämän koko hankkeen kaikkein tärkein henkilö oli Ilpo Saastamoinen, joka oli siis soittanut Eetun ja noin Paronin kanssa muun muassa Soul Setissä. Mm. Niin. Että joo. Ja se oli tehnyt sitten, niillä oli tämmöinen työryhmä, joka oli siis opetusministeriön apurahalla tai rahoituksella. Että siis ne niin kuin teki tällaisen kevyen musiikin koulutussuunnitelman, jossa Ilpo pyöri ympäri Suomea joka puolella kartoittamassa tällaisen siis koulutuksen tarpeellisuutta. Okay. Ja siinä vaiheessa se keräsi pari vihkoa täyteen niin kuin popmuusikkojen yhteystietoja. Okay. Ja myös kaikenlaisia, niin kuin mikä on tärkeää, mikä pitäisi tehdä ja näitä ja noita. Ja itse asiassa se valmistui sitten se mietintö vasta 1972, jolloin siihen niin kuin kylkeen oli sitten uinut kyllä kuitenkin se ja Klasu Järvinen. Okay, joo. Ja ne tavallaan kaappasivat sen idean. Eli Ilja oli tehnyt täydellisen suunnitelman muun muassa sitä perustettavasta opistosta. Pop Jazz -opistosta tai millä nimellä se silloin kulki. Ihan siis lukujärjestyksiä, kaikki ollut siis ihan tilojen siis niin hyvin kattava. Ja niin, hyvin pitkälle. Ja se sitten luovutettiin ja ne veti sen siitä välistä. Kyllä oli se loppuvaiheessa, oli jeesaamassa kyllä, se saatiin valmiiksi. Ja siitähän Ilpo on edelleenkin täysin katkera. Siinähän meinasi tulla sellainen tilanne sitten, että yksi, kaksi, että olisi tullut Espooseen, olisi tullut toinen opisto, koska siellä oltiin taas kiinnostuneita sitten tästä ja sitten Helsinki olisi tullut toinen. Okay. Kunnes sitten yksi ainakin Helsingin musiikkilautakunnassa oleva kunnielis Skandia-levyyhtiön tärkeä vaikuttaja Harri Orvonpää on niin puhas pelinpoikki, että jätkät, ei tässä nyt tällä tavalla mitään. Että ruvetaan kinaamaan. No Ilpohan meni sitten loppuun, sehän oli kyllä siinä vaiheessa sitten vielä Helsingissä, mutta sitten se lähti sinne Kajaaniin. Mutta Ilpohan siinä vaiheessa pääsi kyllä sitten muun muassa säveltäjälle toimikuntaan. Ja nyt mennään siihen, kuinka tärkeä toimija kuitenkin tämä meidän Popmuusikot ry oli siinä vaiheessa. Eli tämähän siis pelkästään jo tämmöisen niin kuin vihon kerääminen on jo aikamoinen juttu, koska silloin se oli varmaan ensimmäinen kartus. Se oli ensimmäinen kunnollinen kartoitus. Mitä popparit Suomessa on? Me ruvettiin keräämään tätä jäsenistöä. Ja Natsan illoissa tietenkin pistettiin paperit eteen. Tuossa on liittymisilmoitus. Ja yhdet oluet. Sen kunniaksi. Me saatiin alkuvaiheessa jo 200 jäsentä. Mutta tietenkin sieltä sanotaan, että siinähän oli, tämähän oli vähän niin semmoista, semmoinen niin kuin kapina oli kytennyt aika pitkään, niin kuin siis muusikkojen liiton semmoista vanhentuneita instituutioita kohtaan. Sanotaan niin kuin, rakenteita kohtaan, koska ravintolamuusikot ja laivamuusikot katsoi olevansa niin kuin täysin syrjitty ryhmä. Et siellä oli kuitenkin, totta kai, joka on ymmärrettävää, jotka oli virkamiessoittajia kaupungin orkesterissa, opera-orkesterissa, RSO:ssa ja niin edelleen. Nehän oli sen liiton niin kuin tämmöinen sanotaan taloudellinen selkäranka, koska niiltähän nehän maksoi sitten suurin osa jäsenmaksusta. Ja sitten sanotaan, että tämä jatsariporukka, niin
siellä oli paljon siis tällaista, jotka niinku katsoi meitä kuin halpaa makkaraa, vaikka siellä oli muutama renegaatti, niin kuin Eetu ja, niin. Ja tota noin sitten... Jotka oli vähän niin kuin molemmilla puolin paroni, aitaa. Paroni oli 66 tullut meidän bändiin. Se oli silloin Kalevi Tikan tanssiyhtiössä, jossa oli muassa Kai Backlund ja tätä kaikkia siellä oli. Niin tota, sitä, no sinne sä menet sitten sinne pitkätukkien kanssa soittaa jeejeetä. Niin, niin. Että tältä pohjalta. Joo. Tahdon saarensa. Se, siis se, niin kuin se kulki kuitenkin läpi, mutta kyllä me sitten kumminkin niin kuin porskutettiin vaan kunnes sitten laivamuusikot ja ravintolamuusikot päätti perustaa omat ammattiosastot kanssa. Mm. Ja silloin meitä ruvettiin houkuttelemaan, että tulkaa messiin tähän uuteen systeemiin, erotkaa liitosta, katsotaan mitä sitten tehdään, perustetaanko toinen muusikkojaliitto, joka menisi jäseneksi SAK. Mm. Toi, siis muusikkojaliittohan oli siihen aikaan villiliitto. Niin, niin, aivan. Kukaan kyllä. Ei oikeastaan tiedä, mikä on totuus siitä, että 56 se erosi tai erotettiin siis SAK:sta. Mm. Mutta tämä uusi liitto olisi mennyt niin kuin takaisin sitten niin kuin SAK:n, tai näin suunniteltiin tämä. Joo, mutta silloin siis ei ollut vielä, olisi mennyt. No, mutta se ei toteutunut niin kuin me ajateltiin, vaan silloin tämä teollisuusliittoperiaate oli tullut niin kuin voimaan. Eli laivamuusikot menivät Merimiesunioniin. Ravintolamuusikot meni HRHL:ään ja sitten meidät ohjattiin Suomen mekaanikkojen liitto, joka oli SAK:lainen kokooma liitto, johon kerättiin just tämmöisiä pieniä ammattiryhmiä. Siellä oli kuule kaikenlaista, sanotaan niin kuin, esimerkiksi bingo-emännät ja sitten Yleisradion vahtimestarit, Yleisradion lavastamon henkilökunta. Okay. Sitten siellä oli vapaat teatteriryhmät ja sitten freelance-ohjelmatyöntekijät, joka oli iso ja kuuluva joukkue. No tavallaan se oli sitten oikea ryhmä periaatteessa. No joo, mutta katso, arvaa mitä se vanha mekaanikko ja liikettä, se nyt oli nimenomaan just mikä ensinnäkin täysin miesvaltainen niin. Ala. Ja siis ne oli niinku tällaisia vanhempia ukkeleita, jotka duunareita. No ne oli konttorikoneen mekaanikkoja pääasiassa. Juh, joo, niillä teki, oli aika vaikeeta niinku sopeutua tällaiseen, kun tietysti se rupeaa kulkemaan vasemmistolaista pitkätukkaa, kun niin, pyörii. Et, mitäs noi juipit täällä niin, tekee? Joo. Mutta kyllä siitä tuli tekeri, eli teknisten ja erikoisammattien liitto. Mutta siis sä niin toisin sanoen, sä, niin kun, tää sun liittotausta, niin kun, alkoiko sitten niin kun siitä tavallaan? Se alkoi siitä, kun 69. Joo, eli sä oot ollut kuitenkin hyvin voimallisesti mukana tämmöisessä kaikessa. Tämmöisessä, niin nimenomaan. Sitten me perustettiin ravintolamuusikkojen ja laivamuusikkojen ja popmuusikkojen semmoinen yhteisyhdistys. Siteeksi tämä musiikkialan ammattiyhdistysten federaatio MAF. Okei. Okay. Joo. Ja noin. Mutta mehän päästiin aika pitkälti sitten, siellä oli nämä, siis laivamuusikossa oli toimijana muun muassa tuleva unionin puheenjohtaja, sitten vasta myöhemmin. Eli Anttilan pitkän kauden jälkeen, niin Per Erik Nelin niminen kaveri oli vähän semmoinen demareiden niin kuin kompromissi. Se oli sitten nyt ennen tätä nykyistä kundia. Sittinkään on ollut sinne aika pitkään. Joo. Mm. Ja sitten oli nämä veljekset Tomi ja Veikko Byysing. Okay. Ja nehän pyöri sitten kummassakin ravintolamuusikossa ja tuolla. Ja ne loi semmoisen verkostotuneen SAK:n sisällä sitten. Mehän päästiin kaikenlaisiin juttuihin mukaan. Mä olin sitten sitä kautta. Eli meidät otettiin vakavasti. Että kaikenlaisiin työryhmiin ja muihin tuollaisiin päättäviin juttuihin. Esimerkiksi mehän ruvettiin myös, toi juhlaviikothan oli sitten semmoinen aika huomattava toimija, ja siellä oli hyvin edistyksellinen toiminnanjohtaja Seppo Nummi. Ahaa, niin, okei, okay. Joo. Popparit tänne vaan, nyt perustetaan tämmöinen pop- ja jazz-työryhmä, me oltiin siellä oikein. Joo. Mukana siinä toiminnassa ja ihan päättämässä siis
me siis järjestettiin näitä konsertteja. Kyllä, kyllä. Ja muuta ohjelmaa, että esimerkiksi joku, me oltaisiin saatu joku Deep Purple 1000 punnalla, että ne olisi soittanut Erison kanssa. Tota noin. Mutta siitä ei tullut sitten sattumalta mitään. Mutta nimenomaan Kultsan jutut ja nämä muut, niin kuin, oliko nämä myöskin sitä vai oliko ne erikseen? Ne oli erikseen, okay, mutta nämä oli nimenomaan, siis kysymys oli Juha Viikkojen okay, kyllä, pop-ohjelmista, kyllä. Joo, joka samana vuonnahan... Miten niin nykyään Huvila telttaa muun muassa niin, jatkumaan? Niin, siis samana vuonna 70 oli nimenomaan eka Ruisok. Niin silloin aivan. Oli tämmöinen, tiedätkö, huomattava liikehdintä just tähän, että nyt otetaan noin messiin. Joo, kyllä, joo. Kyllä. Joo. Eli se oli oikea ajatus? Tai se niin. Oli oikea ajatus, joo. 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 Ottivat vähän kyötä povellensa, mutta... Mut kuitenkin. Nimittäin. Ja kyy kiittää. Sitten me ruvettiin tietenkin neuvottelemaan siis työehtosopimuksista. Totta kai, koska me oltiin ammattiosasta. Mm. Joo, niin. Niin teillä oli taustalla joo. Voimia. Ja tota, siinä mentiin liput liehoen kyllä aika pitkälti tuota noin kohti tuntematonta. Eli ei se ollut nyt niin hyvin yksinkertaista kuitenkaan, että... Mm. Se, mikä vaikutti yksinkertaisesti aluksi, niin ei ollut niin helppoa. Miten se, niin? Ja se johtui siitä nimenomaan, että työnantajapuoli oli hyvin huonosti järjestäytynyt. Oli muun muassa tämmöinen kuin Suomen huvijärjestien keskusliitto, johon kuuluu SVO-lalaisia urheiluseuroja. Ja siellä oli tuon Lammen Jussin velipoika Matti Lampi, joka oli siis Lappajärven... isäntä. Juu, juu. Se oli siellä puheenjohtajana ja sitten myös tämä Mäntsälän urheilijoiden Helenius oli siellä sitten kanssa. Niin, eli se, niin ta... meidän piti tehdä niiden kanssa, että me käytiin työehtosopimusneuvotteluja. Niin. Mutta kun kuitenkin meidänkin tämä, sanotaan kun meillä oli nyt kenttä jakautunut vahvasti, niin myös, niin ei sitä koskaan saatu aikaiseksi. Me tehtiin erillisiä pieniä työehtosopimuksia. Aiesopimuksia ja ihan sopimuksia. Me tehtiin eri festivaalien kanssa, Porin Jatsin juhlaviikkojen, Ruisokin kanssa tehtiin työehtosopimuksia. Kyllä. Mitä siinä oli siinä minimipalkkaus, joku työaika, jotain tällaisia? Joo, kyllä. Fasiliit, millä tehdään, ehdoilla tehdään. Ne oli tietysti vähän yksinkertaisempia totta kai. Mutta kuitenkin kyllä siinä ajauduttiin juhlaviikkojen kanssa sitten vielä ihan lakonuhkaa. Okei, että siinä oltiin jo parikaadeilla selkeästi. Joo, kyllä. Että jatsarit oli sitä mieltä, että ei täällä mitään soita ennen kuin suomalaiset otetaan vakavissa. Joo. Ja siellä kyllä käytiin, niin tämä oli tämä, siis Finlandia-talo oli silloin valmistunut, niin siellä Finlandia-talon johtajahan oli sitten tämä, no mä sanon nyt kohta, mutta siellä istuttiin jo virkahuoneessa sitten, saakeli, mä sanon, se oli ruotsinkielinen äijä. Joo, niin että kyllä kaikenlaista. Joo. Että ei me sitten koskaan saatu oikein aikaiseksi sitä, mutta sitten me perustettiin erilaisia, jaostoja. Äänittäjä jaosto ajateltiin, että nythän perustetaan sitten tämmöinen, että kaapataan, niin kuin, tai järjestetään niin, että myös äänelyteollisuus niin kuin, siis järjestäytyy työntekijäpuolella. Niin. Eli perustettiin äänittäjäjaosto, se oli Jyrälän Pauli, oli sitten puheenjohtajana siinä, tai siis vetäjänä, se oli kuullut hallituksen. Sitten tietenkin tärkeä oli jatsijaosto, jossa oli totta kai Lainen Reiska alusta asti innokkaasti mukana. Ja sitten solistijaosto. Onko se solistijaosto sitten? Ei, se ei ole sama asia. Okay, joo. Solary oli perustettu aikaisemmin siksi, että piti saada yksi yhdistys lisää, että saatiin Gramex aikaiseksi. Okei. Se on silloin okay, perustettu. Tai jo aikaisemmin. Eli tämä oli siis todella siis tärkeää, niin kuin, siis tämä nykyajattelunkin, tai mitä nykyään on, niin tämä pohjatyö tehtiin silloin ihan selkeästi. Niin kuin, tavallaan. Joo, ja mehän perustettiin sitten tämä solistijaosto, jossa oli Kuoppis oli ennen kaikkea, se oli siellä ihan demari, niin kuin tiedetään. Niin siihen lähti hankkeeseen mukaan, kun liput liuvan, kun Katri Helena ja Inga Sulin ja Päivi Paunu totta kai, joka oli meidän perhetuttava siinä vaiheessa. Joo, ja niin edelleen. Siitä ei tullut oikein sitten mitään, koska ne oli kuitenkin niin kuin, solisit oli niin tavallaan kuitenkin omia eri kastia. Kyllä. Niin, ja sen takia ne sitten
perustettiin myös tämä Solo ry sitten, tai siis niin kuin sitä vahvistettiin sitten. Ja myöhemminhan Solo ry:llä on ollut sitten tekemistä, että tälläkin hetkellä liiton kanssa vahvasti. Niin, niin kuitenkin. Mutta tämä oli tämä, niin kuin tämä pohja ja kivijalka näille kaikille, mitä sitten on tullut myöhemmin. Kyllä. Mutta sitten laivasopimus ja ravintolasopimus saatiin aikaiseksi. Ja sitten me oltiin hyvin vahvasti mukana myös äänilevy, TV, teatteri, näissä kaikissa. Korvausasioissa. Niin, jo, kyllä. Siis myös meidän popmuusikot ry oli mukana, vaikka me välttämättä oltu vielä. Me oltiin niin kuin kimpassa muusikkojen liiton kanssa. Me oltiin aika vahva toimija kuitenkin. Maffilta pyydettiin siis esimerkiksi lausunnot ulkomaalaisista muusikoista, sitten työluvista ja niin. Niin, kyllä, että sitä valvottiin myöskin. Joo. Kyllä, kyllä. Mutta se sitten se kaatui sitten vähän huonoon. Mehän käytiin semmoista niin kuin liittosotaa koko aika liittyen. Niin, se oli kiihkeätä aikaa. Joo, eli kun me oltiin vuosien kanssa ympärikin rundeilla, niin me pidettiin tällaisia niin kuin informaatiotilaisuuksia sitten poppareille, jossa Oulussa tulee sitten Oulun pitkän linjan puheenjohtaja paikalle ja puhuu, me yritettiin tietenkin kumoon ja niin edelleen. Okay. Innostus oli kova. Mutta sitten yksi asia, joka oli hirveän tärkeä sitten kuitenkin popmuusikot ry:n toiminnassa, oli sitten, että kun meillä oli vahvasti tämä koulutusaspekti koko ajan mukana, ja sitten rupesi tulemaan meille niin kuin tätä valitusta sitten, että jumalata, kun joka paikassa järjestetään kaikenlaisia huuhaa, popmestaruuskilpailuja, ja ei kukaan saa yhtään mitään, eikä matkoja korvata, ja ei palkintoja tule, eikä mitään, tehdään vaan, järjestetään vaan halpaa ohjelmaa. Niin me päätettiin kaapata se sitten syksyllä 60-70, että nyt me ruvetaan pitämään virallisia pop-yhteyden Suomen mestaruuskilpailuja. Eikä Rock SM tavallaan. Niin, se oli siis Rock SM edeltäjä, tai se oli siis sama jatkumo, se vaan muutti nimeä sitten. Kyllä, joo. Että sillähän oli valtavan iso merkitys sitten. Kuitenkin. Siellä tuli kuitenkin tämmöisiä niin kuin vaikka Maarit muun muassa, eikö tullut sieltä? Ei sitä. Ei, anteeksi. Se tuli kyllä ihan, mutta sanotaan niin kuin tärkeät bändit. Niin, siis kyllä. Tuolta no siis. Pettersson Brass. Ne tuli pikkusen aikaisemmin kanssa. Ne oli yhdessä toisessa kilpailussa. Okei, joo, mä muistin väärästi. Mutta siis alkaa niin kuin vanha isäntä, Suikki, Faction oli ensimmäinen, sitten Fantasia tai loppujen lopuksi Hassisen kone ja Neimit. Joo, totta kai. Ja niihin skaboihin osallistui siis Eppu Normalisti Yöhön tai ketään vaan. Siinä oli niin kuin satoja bändejä. Satoja bändejä oli mukana jo sitten 80-luvun puolessa välissä, jolloin piti pitää niin kuin kasettikarsintaa. Sitten se vähitellen niin kuin kuoli se systeemissä. Harmi sinänsä, erittäin niin kuin hyvä. Joo, mutta se oli aika raskas organisaatio pyörittää. Niin kyllä. Mä kuitenkin ensimmäiset 12 vuotta suunnilleen pyöritin sitä. Tämän keikka perhe-elämän muun ohessa. Ja muun ohessa. Ja nyt Karita ei tule sanomaan tätä, mutta hyvin usein juuri siinä vaiheessa, kun Karita lukee Iltasatua pojille, niin soi sitten puhelin ja sieltä sitten sanotte päivää täältä Hanssi Tikanmäki täältä Pohjois-Pohjanmaalta, että minä ilmoittaisin meidän Luftwaffe-yhtyeemme tähän popmusiikkojen kilpailuun. Sitten siitä nimeä ylös vähän ja yhteystietoja ja niin edelleen. Ja Jukka huutaa sitten, tuu pois, lue! Että Karita kylässä sitten sai osansa siitä. Sai osansa sitä SM-kilpailusta. Joo, kyllä. Ehkä tämä oli taas perheyritys, niin kuin tämä aina tavallaan, joo.